edes katsomassa tuon harjoituspaikassa. Tää kyllä vuotaa tää. Hyvä. Tätä saa herää siitä. Katsotaan, kun ottaa tuolla valkoisella vai punaisella. Katsotaan sillä valkoisella. Tää on hyvä. Tää on tuolla. Mikroauton ratakin tuo. Karttien rata. Missä? Joka saareesta. Mitä jää tonne saareen? Tää onks niinku mettän läpi? Ei vaan niinku tuho sitten. Niinku toi on oopet, että jos heittää tonne niinku ei saareen, niin sit tulee plus ykkönen, että sun pitää heittää tonne. Kyllä. 134 metriä. Mä oon kuvannut mun heitä. Pitäisikö sen niinku saada tosta yli? Onks toi keltainen? Tuolla on joku kiekko. Tuolla toisella puolella rutakkoa. Tuolla on sininen. Onks tuolla joku? Häh? Onks toi sun? Pitääks se nyt saada niinku tonne ylös? Ne valkoiset kertoo. Mulla on mennyt tonne OPlle, niin mun pitää jättää täältä. Nyt pitäis saada niinku tonne toiselle puolelta tolppia. Yleensä sinne.